Aamupäivän aikana meillä on tuolla ulkoasiainvaliokunnan kanssa yhteinen kokous Maghreb-delegaatiolla ja sitten sen jälkeen tänään opiskelen vähän aikaa ranskaa, eli mulle tulee tänne ranskan opettaja noin tunnin ajaksi. Ja sitten sen jälkeen vielä tuo Maghreb-delegaation kokous jatkuu. Lounastauko, jonka käyn nauttimassa tuolla metsäverkostossa, eli meillä on tämmöinen meppien yhteinen metsäasioista kiinnostuneiden henkilöiden verkosto. Ja siellä sitten lounaan yhteydessä kuullaan myöskin metsäasioita. Tämä sinne istuntoon ja tämän päivän istunnossa oikeastaan ainoana asiana on se, että siellä kerrotaan tästä viime viikon neuvoston kokouksesta ja mitä tuloksia sieltä ollaan sitten tuomassa. Iltapäivällä niin vielä on tämä varsinaisen päävaliokuntani, eli työllisyys- ja sosiaaliasioiden valiokunnan kokous. Toimistopalaveri, jossa juuri katsotaan sitä, että kaikki asiakirjat on sitten mukana, kun aina mennään tuonne valiokuntiin, ja sitten toisaalta täällä talossa samanaikaisesti tapahtuu aika paljon muutakin, eli jaetaan sitten vähän vastuuta sen mukaisesti, että kun yksi ihminen ei voi olla kuin yhdessä paikassa kerrallaan, niin sitten meillä esimerkiksi meidän harjoittelijat käy aika paljon kuuntelemassa tällaisia erilaisia tiedotustilaisuuksia, valmistautua tuohon illan työelämä- ja sosiaaliasioiden valiokunnan kokoukseen, koska siellä käsitellään sitten näiden niin sanotun kestävän talouden työpaikkapotentiaaliin liittyvä raportti, jossa olen itse oman EPP-ryhmäni varjoraportoija, ja siinä mielessä siihen keskittyminen ja valmistautuminen on sitten tältä päivältä. Päivän valiokuntaistunnossa oikeastaan kaikkein päällimmäisenä jäi mieleen tämä Libyan ihmisoikeustilanteen käsittely. Mutta monissa puheenvuoroissa tuotiin esille se huolestuneisuus, että sitä ei voida tehdä hinnalla millä hyvänsä. EUta pidetään tämmöisenä, voisiko sanoa, moraalisena suurvaltana, että vaikka ehkä taloudellinen ja etenkään sotilaallinen voima EUlla ei ole suuri, niin sitten useimmiten kuitenkin ne moraaliset kannanotot, juuri ihmisoikeuskysymyksiä ja tämän tyyppisiä, niin ne ovat ne kaikkein painavimmat maailman silmissä. Oui. Ah. Est-ce que vous savez... Vous avez fait. Oui, où? Tu as dit où? Suurin ero on se, että täällä jokainen asia tuntuu olevan 2 tai 3 kertaa isommassa ympyrässä tapahtuvaa, eli meppien määrä on suuri ja siitä johtuen esimerkiksi puheenvuoroja ei voi odottaa niin usein kuin jossakin kansallisessa parlamentissa. Samoin toimintatavat poikkeavat jonkun verran ihan senkin tähden, että väkeä on paljon enemmän. Ja valiokuntien tällainen avoimuus on ehkä sitten taas poikkeus siihen, että meillä Suomen eduskunnassa valiokuntatyö on nimenomaan sitä suljettua ja julkisuudelta piilossa olevaa työtä, kun täällä taas valiokuntaan voi tulla kuka tahansa, joka on talon sisälle päässyt niin kuuntelemaan valiokunnan kokouksen kulkua. Ja sitten äänestystilanteet ovat siinä mielessä kutkuttavia, että aika usein näissä poliittisissa ryhmissä tapahtuu lipeämistä tästä ryhmän kannasta, että jokaisessa äänestyksessä arvellaan noin 20% jopa olevan niitä, jotka äänestää oman ryhmänsä kannan vastaisesti, ja siinä mielessä äänestystilanne on aito. Kun mennään saliin, niin ei oikeastaan koskaan voi tietää ihan tarkalleen, missä luvuissa sitten äänestys päättyy, ja täältä puuttuu tällainen parlamentarismin perusta, eli täällä ei ole sellaista hallitusta, jota pitäisi niin kuin pitää sitten pystyssä, ja siinä mielessä nämä äänestykset ja äänestyskartat voi olla joskus aika villiä luettavaa. Tällaisen MEPin tärkeä tehtävä on muistaa se, että meidän pohjoisia olosuhteita, harvaa asutusta ja kylmää ilmastoa eivät välttämättä sitten muiden maiden MEPit muista. Ja siinä mielessä on tiettyjä tällaisia kansallisia asioita, joista suomalaisen MEPin tulee nimenomaan pitää huolta. Mutta tämä talo toimii ihan niin kuin mikä tahansa muukin talo nimenomaan poliittisilla perusteilla, ja siinä mielessä se vaatimus, että täällä edustettaisiin enemmän maata kuin poliittisia ryhmiä on tänne varsinaisesti sopimaton, että kyllä oman ryhmän kanssa yhteistyö on sujunut ihan mukavasti, että yleensä löytyy niitä samanmielisiä ihmisiä. Ja suomalaisten meppien kohdalla yhteistyö on aika säännöllistä. Meillä EU järjestää yhteisiä tapaamisia. Myöskin sitten meillä on komissaari Rehnin kanssa aina kerran kuukaudessa tämmöinen yhteinen aamiainen. No näistä lobbareista on ehkä vähän vääränkinlaisia käsityksiä liikenteessä. Lobbarihan on niin kuin oman eturyhmänsä, voisiko sanoa, asianajaja täällä paikan päällä, eli hän pyrkii vaikuttamaan ja tuomaan sen oman näkemyksensä esille. Jokainen tietää, että toki tällä henkilöllä on se oman eturyhmänsä etu ajettavana.
Ja jotta pystyy tekemään tasapainoisen, hyvän kokonaisuuden ja hyvän mietinnön, niin silloin on syytä kuunnella myöskin niitä, jotka ajattelevat asiasta kenties aivan päinvastoin. Tulee ensin pyrkiä saamaan oman ryhmän näkemyksiksi ja tukea siitä omasta ryhmästä, jonka jälkeen sitten ryhmät aloittaa keskenään neuvottelut siitä, että muodostuuko tästä kenties esimerkiksi enemmistön näkemys. Ja valiokunnassa on tärkeää saada se kanta ensin sinne valiokunnan mietintöön, koska sitten siinä vaiheessa, kun sitä tuolla suuressa salissa äänestetään, niin aivan kuten kansallisessakin parlamentissa, niin myös täällä, niin se valiokunnan mietintö on nimenomaan se pohjaesitys. Täytyy sanoa, että sellainen viime hetkessä toimiminen tuolla suuressa salissa, erilaisten näkemysten eteenpäin vieminen on jo paljon hankalampaa, että on tärkeämpää saada se näkemys jo sinne valiokunnan kantaan sisälle. Ensi viikolla kyllä. Organizacji społecznych strategy of next year. Your both a sign of the Parliament's contribution will sometimes be necessary at anyway seems to be an meidät otetaan ehkä sitten vähän enempi tosissaan, eli se mitä parlamentti lausuu, niin esimerkki on siitä, kun meillä tehtiin näiden terrorismin torjunnan vuoksi niin sopimus siitä, että minkälaisia pankkitietoja voidaan siirtää sähköisesti USAhan, ja tässä parlamentin kanta oli toinen kuin mikä jäsenvaltioiden, ja tilanne päätyi siihen, että jouduttiin aloittamaan nämä neuvottelut uudestaan, ja siinä vaiheessa kuulemma USA:n päässä esimerkiksi hämmästeltiin, että sillä Euroopan parlamentilla onkin ihan oikeasti valtaa, että se oli heille oikeastaan semmoinen ensimmäinen näpäytys siitä, että ei voi luottaa siihen, että asiat menevät hyvin, jos vain jäsenvaltioiden kanssa on niistä keskustella. No tietysti ihan siitä, että yrittää sen oman viikko-ohjelmansa ja päiväohjelmansa levon ja työn tasapainon löytää. Politiikan tekemisen työ on tällaista aatetyötä, niin jollakin tapaa se on jo lähtökohdiltaan sellaista, että ei voi ajatella, että tämä olisi 8-4 rytmillä toimiva. No, että politiikka on ehkä enemmän semmoinen elämäntapa kuin varsinaisesti työn sinne kotiinkin asti, niin kyllä siellä tulee illalla vielä katsottua ne sähköpostit läpi, aika usein vielä sitten seuraavan päivän työlistaa ja vähän jo mielessään suunnittelee, että mitä sitten seuraavana päivänä tulee esimerkiksi puhuttua tai kirjoitettua. Ja poliitikon työhön kuuluu esimerkiksi erilaisten tänä päivänä blogejen ja Facebookin päivittäminen ja sitten myöskin kolumnien kirjoittaminen. Ja nämä on kaikki sellaisia, joita sitten tehdään useimmiten siellä kotona. Parlamentin nettisivuilta. Siellähän näkyy monet näistä istunnoista ja jotkut valiokuntienkin kokouksista ihan suorana lähetyksinä netti-tv:n kautta. Ja sitten näitä äänestyslistoja pystyy myöskin sieltä hakemaan.